Pitää lähteä kustalirruttamaan. Älähän tee kuuhtumaan ääniä, ettei losauteta sua. Joo, ei anneta vaimolle sitä illoa. Ei tätä seuraa selvinpäin kestä. Eikä seura kestä selvää mies. Hei! Hirvi perkele. No niin. Kohta päästään peijaisiin. Ei, kun sehän on Jyrki. Ja sarvet. Saatana, miten se voi olla, että ei ole yhtäkään tehtynä? Keskitytkö ollenkaan tehtävään? Ihan puhtaasti. Full focus. Ihan just lähdetään sinne parinvaihtoiltamaan. Täydellistä. Joo. Onko se niin kuin lavatanssissa vaihtuu ne parit? Saatana. Se on sinne päin. Tuuppa nyt. Joo. Nyt et tee mitään muuta samaan aikaan, kun mä puhun sulle. Okei, jos vääntelen täällä vähän vipuja, niin sovitaanko, että sun pitää saada 1 synti täytettyä? Sen ei pitäisi olla ongelma. No ei todellakaan. Mulla on tässä pommin varma keino tarjottimella. Sulla oli joku juttu. Okei. Joo. Aamiaista. Oho. No, onhan se päivän tärkeä ateria. Nyt saat oikein ylensyödä. Koitapa estää mua. No en vitussa. Bon appetit. Heinäjärven hirviseura on tänä aamuna kohdannut järkyttävä tragedia, joka on vaatinut ainakin yhden metsästäjän ja Toivottavasti ei ole Jorma ja Veitikko. Koiria saa uusia. Syöhän nyt vaan. No joo, Joo, tosissaan. tää on kyllä hyvä. Jyrkiltä oli kaikki raajat revitty irti kokonaan ja elimet oli ihan tursollaan lävällään tässä näin. Ja tossa, no eikös tuo justiinsa haima, mikä on tossa? Niin. Tuo pötkylä. Siinä on sitten näkee, tuossa on jalkaa. Kele. Tuo käsi. Aika tarkasti näyttävät näitä. No näyttää mitä näyttää. Syöhän nyt vaan. Sano, Pekka, se näki jotain. Suolen pätkylätkin. Jeesus saata. Jyrkin noutopöytälounas mössönä seassa. Ai järkyttävää. Noniin. Pari haarukallista Jyrki vielä. oli kyllä Annat mennä nyt hyvä vaan. ajomies. No, jos sitä vielä vähän. Nyt on haimatu. Mutta kyllä tää on tämmönen niinku paska carbonara. Oli tosi hyvää, mutta mulla meni nyt kyllä vähän ruokahalu. Sori. Älä lähde mihinkään. Pyritään siihen. Täältä tulee lentokone. Tällaista ei nyt sitten. Ainakaan just tällaista. Pekkahan tietää kaiken. Pekka on itse asiassa meidän turvallisuusvastaava. Pekka. Joo. Miten näin on päässyt tapahtumaan? Onko vastaavanlaista tapausta koskaan tapahtunut? Lähellä on. Älä siitä. Pelottava. Ihmisvihainen. Epämuodostunut. Hirvimäinen. Me etsitään tämän näköistä demonia. Joo. Me ollaan nyt jo monta askelta lähempänä. Oliko tuo moottorisaha? Joo, sillä se silipoo uudet. Tässä on ainut kysymys vielä se, että miten vitussa saa sorkalla käynnistettyä moottorisaa. Niin. Ehkä tuolla lisäraajalla. Niin tuo. Pitäisikö käydä kysymässä hirviseuralta, jos niiltä saisi jotain lisäyksiä tähän ehkä vielä? Pitää uusia johtolankoja. Joo, me etsitään tämän näköistä demonia. Uusi parta. Sopii sulle. Alkanut testoa jylläämään, kun nostin treenin määrätys. Risto, keskity. Miten sorkalla saa käynnistettyä moottorisaa? Tänäkin aamuna polkujuoksulla. Ihan aamutuimaan. Voittajien tunti. Risto on kyllä atleetti. Saa tehtyä 100 punnerusta kerralla. Hei, nyt ihan oikeasti. Nyt aika lisää. Minä uskon kaiken maailman paskademoneihin ja muihin, mutta jos Risto saa 100 punnerusta, niin Älä pakota mua näyttämään. joulupukki on olemassa. Okei. Parempi alkaa kirjoittaa lahjalista. Hyvä. Ossuko rintanyrkki? Ossu. Se hipas. Mitä? Ossu koko Mitä sä teet? 17, 18,
19. Loppunen. 20. Mikä ikinä nuun tonkkaa. Mä sekaisin laskuun se koko. 70. 71. 72. Nyt ylös. Kato ja okei. This is not even my final form. 100. Älä enää ikinä epäile. Outoa. Miksi vitussa sä käyttäis moottorisaa? Kirves. Mitäs poikii sieltä tupsahti? Tupu, hupu ja lupu. Kato, Aatos ja pojat. Ottakas pojat hirvimakkaraa. Vai hirvittääkö? Joo. Tuo oli hyvä. Joo, terve vaan, Jorma. Tultiin kysymään, että... Me etsitään tämän näköistä olentoa. Näytän niille autoskuvaa. Joo, tosiaan tämmöstä. Jaa, sehän taitaa olla Markku ollut asialla. Jos te sitä tappajahirveä tarkoitatte, niin ei olla vielä löydetty. Kyse on paranormaalista olennosta. Olemme myös sen perässä. Varoitan, tämä on Taviksille vaarallista. Mutta jos näyttää, niin ampukkaa se. Monta kertaa päähän. Jos se löytyy, niin ehkä kannattaa soittaa sitten vielä. Jos se loitsu käy sitten kun se on niinku ammuttu. Se on jotenkin vanhentunut tuohon lankkaan. Me epäillä, että se hirvi on helvetistä. Voi helvetti. Kyllä se on TikTokin laittanut nuorison päät sekaisin. Mitenkä te meinaatte napata sen? Teette jonkun flossaustanssin ja hirvi jolkottaa paikalle. Joo, ja sitten otetaan sen hirven kanssa selfie. Tai hirviä. Onko tämä teidän mielestä hauskaa, mitä? Mä luin tätä huonetta nyt aivan väärin. Vitsiä väännätte täällä. Jyrki on kuollut. Se on vesikauhunen olento. Pysytte poissa tuolta metästä. Mä oon nähnyt sen. Se on helvetirumautus. Silmissä semmonen tyhmä katse. Ja vinot ja huonosti voivat hampaat. Ihan kuin ois kolaa ikänsä juuri. Se näyttääkin siis tältä. Täytyy lähteä poistumaan miesten huoneessa. Jaa, se ei makkara maistunut. Olisiko pitänyt olla joku vekemakkara? Vekkara! Vekkara! Aha, lava on teijä. Otahan kaasunaamari mukaan. Siellä on jo botti kiertännä. Ei oo pojalla ajomiehen kisakuntoa. Jestas! Myyräkö siellä syntyy? Minäpä haen kätilö. Tuommoista se oli, kun vaimokin synnytti. Sama ohje sinulle. Puske vaan. Ei tästä tarvii numeroa tehdä.
Kaikella kunnioituksella teidän mörköbisnestä kohtaan, mutta se on vesikauhunen hirvi. Elämä ei ole mikään Scooby-Doo. Oikeassa elämässä hirvet kaajetaan kiväärillä. Tarkalla keuhko-osumalla. 308 kaliberin luodella. Keuhkoihin. Ei hokkus-pokkus viljokkus osu. Me järjestetään jahti joka ilta, kunnes se on pantu lihoiksi. Niin, me ollaan Heinäjärven paras ja ainoa hirviporukka. Okei, eli homma hallussa. Anteeksi tää ajahu. Se on täällä. Perkele, pyssyt tanaa ja maa. Ampukaa, jos näette liikettä. Risto. Ne on huussi. Vähän räjähtävämpi ripaska kaverilla. Nyt se mulli lihoiksi. Jes! Kaadetaan se! Risto. Risto on syöty. Risto, minä toivon, että se vesikauhu hirvi pureskeli sinut nopia. Risto on kuollut. Padapapaa, ja se on meidän vika. No, mutta kaikesta löytyy aina joku positiivinenkin puoli. Mietitäänkö? Nää oot kuollut, mutta meidän lohtuna sinä elät sun kameran kautta. Loki 864. Kuskimme Pasi on raastanut hermojani jälleen. Olen miettinyt, että miten tästä Pasista voisi päästä eroon. Synkkiäkin ajatuksia on käynyt mielessä. Ehkä me annetaan vaan Risto elää meidän sydämessä. Risto! Sä oot elossa. Kyllä. Mitä nää muistat eilisestä? Oltiin siellä metästysmajalla ja sitten tuli huono olo ja sitten piti käydä vessassa ja sitten lähtiin kotiin ja nukkumaan. No miten se meni? Wow. Joo, kyllä mä tiedän. Herran Jumala. Tää kehitys yllättää mutkin. Mutta lihas tarttuu aina treenin alkuvaiheessa nopeita. Risto, hei. Katusteroidit, ne on hengenvaarallisia. Minä olen 100% natural bodybuilder. Ja jos te haluatte sitä märehtiä, niin märehtikää. Mutta minä märehin nyt minun lounaan. Märehit. Niin. Ruoka menee pötsiin, tulee takas suuhun sulatettavaksi ja sitä rattaa. Ihan normaa. Risto. Sä oot muuttumassa hirveksi. Kun jalakas Mikä oli? Kerro, mitä mulle on tapahtumassa! Hirvi. Furfur. Oiskohan se se? Niin, aivan rauhassa tamma nyt. Oireet viittaa Furfur-demoniin. Jos se ottaa vallan, on kirottu auringonlaskun jälkeen liikkumaan ihmisen ja hirven väliin muotona etsiä ihmislihaa. Ihmishirvi. Nyt on jo ilta. Kirous päättyy niin, että 8 päivän kuluttua muuttuu lopullisesti hirveksi. Jos se kirros tuli voimaan silloin, kun kirja aukesi, niin 8 päivää tulee ihan kohta. Kiroksen purku loitsu. Tää on aika pitkä. Ottakaa hyvää asento. No joo, metsästä maan kavioiden kaps.
Jos Kiros on itänyt siitä hetkestä, kun kirja aukesi, niin meillä on 2 tuntia ennen kuin Risto muuttuu lopullisesti hirveksi. Miten me löydetään se tuolta metästä? Meikälä välähti. Tehdään tämän minun tyylillä. Tehdään vaan. Tajusitko? Mä en nyt oikein osta tuolta sun ääntä, kun siinä pitäisi olla semmoista potnea. Sitten kun se tulee, niin houkuttele sinä se jotenkin. Mä ammuu sen. Mä ajattelin, että me muutettaisiin Risto takas ihmiseksi. Tai eikö mun nimenomaan pitänyt tappaa niitä demoneja? Mikä tuo oli? No, mä luin netistä, että hirvet lyöttää toisten hirvien luo kuhtumalla. Varsinkin kiima-aikka. Auttaisikohan nuolukivet? Mitä? Hyi, eikö nää voi vaan loitsia sen kuntoon? Mitä se nyt aleta pitää kiviä nuolemaan? Tarkoitin semmosia mineraalikiviä. Nyt loitsi. Risto, Aatos ja Pasi tässä. Ota ihan rauhassa. Näyttääkö tosilta tsempparit? Loitsi äkkiä. Mä viivyttelen sitä. Terve. Lajitoveri. Miten se on mennyt, kun nää käpyjä syönyt? Ota Risto siinä. Ihan sekoittaa. Seis! Risto, me ollaan sun ystäviä. Taistele sitä vastaan. Just noin. Aatos tässä. Aattele meidän hyviä hetkiä. Mä tiedän, että sä välität meistä. Just noin. Kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Se toimii. Otetaan nyt vaan ihan rauhassa. Loitsi. Loitsi. Loitsi äkkiä.
Näetkö noita mutatteja kaksin kappaleen? Ei jumalauta. Jätkät, pois sieltä nyt äkkiä! Ei! Pois eestä! Risto voi olla ärsyttävä, ja siis onkin tosi ärsyttävä. Mutta me tarvittaa sitä. Pois sieltä Me nyt edestä! Suomua Ristoa. Te ootte sekaisin kaikki. Risto, mä tiedän, että sä arvostat. Nyt minä teen tuosta nötköttiä. Risto, älä syö Jormaa! Ota se pois! Risto! Hans, 8 päivää on mennyt. Hyvästi Risto. Okei, me epäonnistuttiin, mutta kyllä tässäkin on varmasti jotakin positiivista. Me ei tarvita enää kuskia. Risto voi olla meidän ratsu. Mutta miten? Kiroksen pitäisi tulla toteen, ellei se sitten siirry jollekulle toiselle. Miksi tuolla on hirvi? Jorma on hirvi. Jep. Kirjan mukaan nyt siis Kiros on toteutunut ja 1 demoni vähemmän. No vittu. Tässä on jotakin kaunista. Niin, onhan tässä aika paljon hyviä juttuja. Jorma pääsee nyt näkemään oman harrastuksensa ihan uudessa valossa. Jorma on kirjaimellisesti Heinäjärven kovin hirvemies. Jes, me saatiin se!